Tämä on meidän mihtiin trahpa. Mennäänkö se linjaalla? Ja mun mihtiin alla takaa ja kouta takaa. Mamma. No pääsen kautta, että smiljelogu. Tuja. Eikö smiljelogu? Jaakka. Ja vaatan koehtelin. Tällä on okta koehtelin tinkkuin. Ja tällä on okta ja... Sitten jollain se okta. Kuma. Tässä mun on challenge rahkan tabelle, koska mun on pitänyt kantina, että rahpa alla takaa ja kouta takaa, siihen tummelin ja kohdettelin, ja sama kirjaa jos rahpa. Eikä kerekinä sitten smiltsin oku. Sihkeä tän kantina rahpaasi kirirajus rahpaasi. Mun kaurit rahpaa ei koille taakka kirirajus rahpaa, kun tänne on... Tää on hirveä vähänkin tsekkusta, että mä annan huikuukset tsekki nuo. Tänne on satsa joko kantina rahpaa. Tää mä annan tänne alle vuokas tsekkit.